Helppoa. Aika vaimeet uploadit. Mut se kato, kun ei se ollut eka. Jaa, tää oli vasta. Okei. Joo. Niin, onhan niitä. Niitä ei vaan ole hirveästi myynnissä siis. Sen havainnon. Mutta teette siis keskeisesti niin, että jos ei sit siis niinku mainittavasti tappu. Ei, mutta siis tavallaan sitä mä just katoin, että niin, että jos ne on sen Joo. Pidä. Pidä. Ei sillä jalkaa. Vielä vaan. ei oo todellista. Taitaa olla vaan niin lopussa tuossa vaiheessa. Tää siinä kävi. Kelaa kun nanoteknologia ja joku tekoäly kehittyy niin pitkälle, että ne luo interfaceja eli eliölajeille ja meillä on poliittisia puolueita, onkin hyönteiset vittu. Tää ei käy meidän. Koska joku absoluutisti on silleen, että no hei, niillä on tietoisuus, niin meidän pitää demokratia ennen kaikkea. Onko jokaisella yksi ääni? Niin, me jäädään kyllä melkein tosi huonosti. Joo, mutta noi kriittiset otteet ei oo silleen pystyhalkeamissa niin paljon. Niin no joo. Mut sitten Yes. Sytytään. Sitten siinä on pään päällä suoraan on se vasen ote. Se. Ja sit siitä vaan suoraan ylös. Ellet halua mennä sitä oikean puolen reittiin sen. hyvä. Just noin. Ottaa vielä lisää. Onko se alkoja? Tosta. Joo, niin. Se meni nyt oikein. Joo. Se on hyvä. Väärin kiinni. Ei kun se on eri variantti.